kainet ja jalkapuut ja kaikki tällaiset, niin sama asia on miehen ja naisen häväistys. Jalkapuu oli häväistys, että kaikki ihmiset näkee niin kuin sun häväistystä, että sä oot tehnyt jotain semmoista, joka ei ole enää pyhää, vaan sä oot rikkonut sen pyhän liiton Jumalan kanssa, muiden kanssa, ja sä uhrasit itsesi tavallaan, ja sinut pistettiin jalkapuulle, vaikka kuolisitkin. Koska sen jälkeen, kun sä oot jalkapuolella, sä uhrasit itsensä, niin kuin meidän Jeesuksemme syntilankemukseni antoi itsensä ristillä, kun hänet naulattiin ja hän kuoli ja haudattiin, niin jalkapuu oli samantyyppinen. Että se häväistyksen pelastus oli jalkapuu. Kun hän kesti jalkapuun koettelemuksen, niin hän kesti sen samalla tavalla kuin Jeesus häntä